Minkä takia tämän pitäisi jatkaa näitä etsintöjä mun selän takana? Mä olisin paljon onnellisempi, jos mä en tiedä, kuka mun äiti on. Tehdään niin, että sä käyt meidän molempien kanssa treffeillä, mutta vaan yksillä. Ja sen jälkeen sä lopetat ton jahkailun. Mä sain Kaarinalta luvan jäädä tänne. Ei käy! Henrikissä on ihan tarpeeksi vahdittavaa. Me kuulutaan yhteen. Ja jos se siitä on kiinni, niin kyllä mäkin voin ottaa sun sukunimen. Kuule, kun se nimi ei ole enää sulle tarjolla. Ei nyt eikä koskaan.